se on rauhamies taas te kiusaamassa. Ja tällä kertaa vedetään viimeinen jakso Flat Outtia. Tai Flat Out 1, ehkä Flat Out 2 tai Ultimate Card näköjään myöhemmin tulossa, mutta 1. Ja sen kunniaksi mä hankin vanhan kaverin takaisin ja Pepperin. Vähän virittelin lopuilla rahoilla. Tää löytyy. Ja tänään vedetään tämä 8 rataa, sitten tollanen rataa, sitten vedetään tollas rataa. Tossa mä voin sanoa, että Pepperi ei pärjää. Noin 2 rataa voi olla, että ihan huvimainen. Saanko kysyä, mitä just äsken tapahtui? Eikö se ollut äsken valikossa musta? Nyt se on harma. No, vedetään harmaalla Pepperillä sitten. Niin loppu varmaan musta väri, niin pakko käyttää vetää suoraan tohon metallille noin. Metallille noin tarrat. Vähän vihreätä ja oranssia tohon tolleen. Ui! Ai niin, mun ei pitänyt käyttää nitro. Sori! Niin pitkä aikaa pöölannut tätä. 3 viikkoa. Mut joo. Kertokaa mulle vaan, jos haluatte sen Ultimate Carnageen tai Flat Out 2. Kummankin pystyn tehdä, mutta en mä rupee, jos mä esim. Flat Out 2 teen, niin en mä enää Ultimate Carnageen rupee vääntää. Koska siis se on periaatteessa sama peli. Ultimate Carnageessa on vaan, se on 12 autoa radalla 8 sijaa ja sitten on enemmän kisoja ja sitten on challengeja ja vaikka mitä. Mä oon vähän enemmän se Ultimate Carnageen puolella. Katsotaan sitä sitten myöhemmällä. Ui, koht kolahtaa. Koht kolahtaa, niin sairaan lujaa. Ui! Ei kolahtanut! Nää ois halunnut kolahduksen. Ui! Paljonkohan mä sain rahaa tästä? 800. Wow! Sillä mä ostan renkaita. Saanko suspensioneita? Ei tota mä en saa. No. Sitten tää ympyrä. Oiskohan pitänyt laittaa voimaa kuitenkin? No, mennään näin. Niin! Heti konttiin tullaan. Jos mä saan nitroa, mä kyllä käytän tässä radassa nitroa. Tässä huomaa, kuinka helpoksi tää peli on tehty. Koska mä pysyn tällaisella bronssiluokan autolla hopealuokan autojen perässä. Se on ihan hyvä, että voi tällaisilla sitten täysin vähän huonommilla autolla ja haastaa itteensä.
Älä tuu sieltä ulkokautta nyt yhtä. Ui! Nitro. Miks mä käytin sen mutkassa? Tyhmä räyhä. Tyhmä. Tyhmä. Otan sen vielä kiinni. Mä haistan sen jo. Ui! Haa! Tuo ihan perseeskin. Mene pois! Mene pois! Ei tulla sieltä. Minä aion voittaa tämän. Oi. Ei. Hyvä. Kyllä se on ihan perseessä kiinni vieläkin kartan mukaan. Ääntä ei kyllä kuulu. Viimeinen kierros. Saankohan toi yhden mulkarun kiinni? Kaasua! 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 Ei se ole liian nopea mulle. Tää oli mielenkiintoinen kisa. Tää oli tällaista... Pyörii koko loppupäivän päässä tän jälkeen. Mut jee, päästään mun lemppariratoa seuraavaksi. Oi. Oi. Näittekö? $1 sain siitä, kun tuhosin jotain. Voi luoja. Nyt mä oon rahoissa. Eikö oo? Ei. Jos mä saan täältä voimaa hankittua jostain. Ei, 165. Tos tietenkin sais, mutta kun ei mulla rahaa noin paljon. Oi. 2 hevosvoimaa. Flatout-sarjan viimeinen rata lähtee nytten. Nyt kaikki peliin. Nää on vähän isompia kavereita taas. Hupla! Hupla! Täällä on kaos menossa. Mik! Räyhä tulee! Oi, siellä vetää joku. Oi. Oin! Vaihdettakin olisi hyvä vaihtaa. Kolmonen sisään. Hyppy! Kakkonen. Oi, ei pyörähdetä. Kolmonen sisään. Älä. Hyvä. Ei. Oi, siellä lentää joku. Kaos. No mitä sä peruuttelet? Eteenpäin siitä. Hei, ei leikitä Tarsania siinä. Alas. Oi, perhana. Mene pois se. No, niin. Porukkaa lentelee vaan. Se kun vielä tietäis kuka ensimmäinen. Mä oon toinen, mutta kuka ensimmäinen? Jos on toi valkoinen mulla kerro, niin sitten otetaan se kiinni. Oi. Mitä sä siinä teet? Pois eestä. Hupla! Ui. Siinä oli joku just tuolla ekana. Karkuun!
Ei! Oi! Tuleeko ruumiita? Joo. Oi, se tulee joku kova. Ai! Ai! Mut joo. Tässä oli Flat Out 1. Koko walkthrough-sarja, mikä nyt onkaan. Ja mä nyt kattelen sitä Ultimate Carnagen peluuta, että tuleeko siitä mitään, saanko mä sen toimimaan. Mut joo, jos tykkäsitte sarjasta, niin tykäkkää tätä videoa, tykäkkää kaikkia videoita, tykäkkää ihan mitä vaan videoa. Laittakaa favoritteihin, tietenkin. Kommentoikaa. Sanokaa, mitä parannettavaa on. Ainahan on parannettavaa. Tää oli mun ensimmäinen walkthrough YouTube-sarja, minkä mä oon edes loppuun asti vetänyt. Et, juu. Mut joo, me taas nähdään jossain seuraavassa kivassa videossa, minkä mä teen.